Hei, tuli nyt mieleen, kun tsekkasin YouTuben kanavani Jari-Pekka Virta, mihin tämäkin video tullut aikanaan. Niin pitäisikö jonkinlainen arvo tämän alkaa pitämään? Japen palvelut, kyniä ja tulitikkorasioita arvotaan. Kun on 100 tilaajaa täynnä. Olisiko paha idea? Tänäänkään. Nyt on tosissaan 94 tilaajaa. Eli 6 tilaajaa enää. Niin arvonta tulee. Pistä kanavani tillukseen. Paina tilaa sitä alhaalta. Ja päästään nopeammin arvontaa käsiksi. Jotain arvota, en tiedä mitä. Mutta katsotaan mikä. Mutta pidetään peukkuja. Tulee. Älä ylpeä tässä, jos tulee. Kiitoksia tästäkin. Moikka!